No niin, tervetuloa. Vihdoin viimein päästiin alkamaan ja tervetuloa tosiaan Paikka haltuun 2020 tapahtumaan. Mun nimi on Tuukka Myllymäki ja mä toimin tämän tapahtuman juontajana. Mulla on seurassani nuoria mukana, jotka kertoo omaa tarinansa. Ja mä oon erittäin kiitollinen teille heti alkuun siitä, että te olette tullut paikalle ja haluatte jakaa omaa tarinaa, omaa kokemusta. Ja sen verran täytyy sanoa, oma striimikin oli tuossa päällä. Sen verran täytyy sanoa, että siellähän on sitten ouka.fi kautta Byström, niin siellä on chatti, missä voit anonyymisti keskustella. Siellä on paikalla muun muassa Tiina Jurva, joka on työkokeilun mahdollisuuksista puhumassa siellä. Ja sen lisäksi Anni Lantto paikan päällä. Hei, lähdetään esittelemään teitä nyt tässä. Ja aloitetaan täältä laajasta. Jan Eloranta, 30-vuotias nuorukainen. Mitä sä teet nykyään? Kerro vähän itsestäsi. Joo, mä oon tällä hetkellä opiskelija ja nytten meillä on heti siinä keskellä Tilda-pulli. Kerro enempi, kuka sä oot? Mitä sä teet? Mä oon Tilda ja mä oon 30 vuotta ja opiskelija. Ja tällä hetkellä on myöskin Arpetin kautta on Lassin talon vanhainkodissa tai palvelukodissa on viriketoiminnan avustajana. Kyllä. Ja nuori mies komeilla viiksillä tässä heti meikäläisen vieressä, Juhana Mäkelä. Me ollaan tavattu aikaisemmin. Kyllä, me ollaan joskus nähty. Joo. Kentän lajalla. Mitä se tarkoittaa? Mä en muista. Minä olen, ensisijaisesti mä olen opiskelija. Aikuislukiossa, mutta sitten toimin valmentajana Onssissa tytöille. Ja nyt itse asiassa aloitin eilen. Ensimmäistä kertaa pitkästä aikaa olen lukiossa. Siis valmentajana. Kyllä. Mä olin vahtivalmentajana siellä tytöllä. Ja sitten toimin siinä bassoklubilla valomiehenä. Yötöitä. Se pitää jollakin elättää itsensä, että saa opiskeltua. Kyllä, tekemistä piisaa. Kyllä. Sä oot entinen futari, onko näin? On. Joo. Avaa vähän sitä tarinaa. No, entinen futari. Se on kirjaimellisesti entinen, kun on polvi leikattu kahdesti. Joo. Mä lähdin Saksaan. 2013. Joo. 500 vuotena Saksa. Lapuksesta. Mitä se, siis mä muistan, kun sä oot kertonut tämän kerran, mutta sä olit täällä pelaamassa junioriseurassa futista. Joo. Mitä sitten tapahtui? Missä vaiheessa? Kun sä pelasit futista, tuliko sulle soitto vai oliko oma... Siis, mulla oli siis, käytännössä. Että mulle tuli sitten, että pääsinkö testeille Saksasta puhelu, että nyt olisi mahdollisuus sitten kävi siellä FC Nürnbergissä ja sitten tuolta 860 Münchenissä. Oho. Ja sitten päädyin sinne Müncheniin. Olin akatemiassa U16-U21. Ja pelasin sitten siellä pääasiassa kyseisessä seurassa. Ja kauanko sä, montako peliä tuli vyölle? En mä nyt tuohon saavasta. Mutta että usea. Useampia tuli siis, kyllä. Siellä tuli kuitenkin pelata. Mitä paikkaa sä pelasit? Maalivahti. Totta kai. Lyhyt maalivahti, mutta maalivahtina, siinä ei tarvita aina sitä pitkittää. Mutta se pelottavaa kuin entinen Peter Schmeichel. Kyllä. Joo. Ja jalkapallo meni ihan hyvin sitten siihen asti, kun polvi päätti napsahtaa. Polvi napsahti ja se oli vielä hauska, että se oli sitten täällä Oulussa. Se oli tullut Oulun reenaamaan sitten siinä jonkin sarvin taukoja. Joo. Tuli sitten Oulu ja päätin reenata. Ja siinä sitten oli tarkoitus lähteä sitä Saksaan takas seuraavalla viikolla ja tuli uuteen seuraan oli tarkoitus hakia. Ja sitten siinä marraskuun lopulla 2017 mokkireenissä tavallinen tilanne ja polvesta kuultu napsia lääkäriin ja leikataan morvi. Ei sillä pahempaa ollut kuin kierrokavirveen, mutta sitten soittaa agentille, että
No, tammikuun siirtoikkuna veks ja joo. Näin. Ja polvi ei parantunut sitten loppupeleissä. Varsinaisesti. Sitten puoli vuotta myöhemmin huomasi, että ei se polvi kestäkään. Viimeistään silloin se huomasi. Ja nyt on aika pakata kampoja, että lähtee takaisin suuntaan. Ja siihen niin loppu jalkapallo. Se oli niin kuin matto vetti jalkapallossa. No, jos pidetään tästä tarinasta kiinni, koska tämä on sen verran intensiivinen, niin miten sä, koska jos ajatellaan, että mun pelaajaura tai mun joku tällainen oikein intohimo-asia pätkähtää kerrasta poikki, niin se on, siellä käy aika syvällä. No siellä käy aika syvällä. Se on niin kuin henkisesti eri perässä. Jos sä oot monta vuotta rakentanut sitä yhtä asiaa, sitä tavoitetta. Ja sitten yhdessä tilanteessa se kaikki vetää pois. Ja sitten ei se välttämättä aluksi niin paha. Siinä ehti ajatella jotakin positiivisia asioita, kun muutti Suomeen. Perhettä ja kaverita sun muita. Mutta sitten kun sä näet sun koko elämän tavoite ja niin kuin käytännössä mihin sä oot valmistautunut mitä elämää sä oot elänyt viimeiset 5 vuotta. Sitten kun se vetää pois, se on tyhjänpäin. Tuli niin kuin käytännössä tästä sinne. Sitten mennään syvään päätyä huijaa. Kyllä. Kun sä oot 22-vuotias, eli sä oot 17 vuotta mua nuorempi. Eli sanotaanko, että mun elämäntilanteessa muksujen kanssa kaikkea vastaava, niin sitä on oppinut jo ottaa kaikenlaisia kokemuksia vastaan. Totta kai nuorempanakin on paljon kokemuksia, mutta ehkä niitä koetaan vielä vahvemmin. Niin, kuinka kauan sulla kesti kelata? Minkä ikäinen sä silloin olit ja kuinka kauan sulla kesti, että sä... Parikymppinen silloin. Joo. 20. Pari vuotta sitten. Kyllä, 2 vuotta sitten mä muutin Suomeen. Joo. Niin. No, siinä sitten 1,5 vuotta meni aika lailla silleen, että kotua aika ohana poistettu. Että se oli aika synkkää aikaa sille. Joo. Että siinä ei ihan kauheena tullut tehtyä tai edes tehnyt mitään. Joo. Siinä käsiteltiin sitten asioita ja ajatuksia, että mitä on tapahtunut ja miten se nyt näin kävi. Sanoit, että no, vuosi siinä menee, että sitä niin kuin, se pitää sitten osaa hyväksyä se asia. Kyllä. Ja sitten niin kuin mä oon tehnyt, että mä oon siirtynyt pelaamisesta valmentamiseen. Sen verran tuosta haluaisin kysyä, että kun elämässä tulee paljon vastoinkäymisiä, ja olko ne minkä tasoisia tahansa, koska me ollaan kuitenkin me ollaan yksilöitä kaikki, niin me koetaan ne hyvin eri tavalla. Mm-hmm. Koetko sä tällaiset haasteet, että pitikö sun perinteisesti istahtaa kavereiden kanssa saunan lauteille ja puhua tai vanhempien kanssa vai turvauduitko niin kuin ammattikeskusteluapuunkin siinä sitten? No siinä oli sitten pääasiassa kaveripiirejä perhettä ja sanotaan, että no niitä asioita, tai no vertaistuki on vähän vaikea löytää näissä asioissa. Varmasti. Joo, ei kovin moni ole tuolta montaa vuotta ollut maailmalla maalivahtina. Mutta kuitenkin. Se, sitä löytyy sitä vanhoista pelikaverista, ja sun muista, että kyllä sitä sitten löytyy. Joo. Sitten pitkään pitää nyt itseksenkin. Omassa nurkkauksessa vaikka se aina se paras vaihtoehto on, mutta kyllä. Se on sitten, että siihen kuuluu kaikki ne puhuminen kaveritten kanssa ja perheen ja muiden kanssa, pelaajien kanssa. No sä löysit valoa. Mikä oli se ensimmäinen valosin ajatus, mitä sä olet kelaamaan? Valosin ajatus. No, mistä tarttuu? Mihin tarttuu kiinni? Sanotaan, että se oli verran valmentaminen. Joo. Ellei sitten tämä löysi, että mä pystyn ehkä pelaamaan futsalia pienellä hinnalla, että polvi ei puuta 1,5 vuotta sen, että joka peli jälkeen 2 tuntia. Mutta valmentamista pääasiassa. Valmentaminen antoi mulle semmoisen. Tällä hetkellä ootkin valmentaja. Kyllä, mä oon maalivahti valmentaja. Musta se, että mulla on kuitenkin tietotaito siitä maalivahti toiminnasta ja pelaamisesta, niin se, että mä pystyn antaa sen muille. Ja joku muu pystyisi joku päivä vielä niin kuin saavuttaa se sama ja vielä pitemmän, mitä mä itse saavutin. Että niin kuin antaa sen samaa elämyksen ja kokemuksen jollekin muu, kyllä. Niin se olisi aivan mahtavaa. Ja sitten siinä sai sen niin mukaan. Täytyy sanoa, että kerrassaan kovia juttuja kyllä. Mutta se on hienoa, että sä oot löytänyt sitten aikuislukioonkin itsesi ja kyllä. Urheilulukio, oliko näin? On no, urheilulukiossa, mä oon valmentajana. Niin itse asiassa sä valmennat siellä. Mä olen vahvia. No ei kovin moni voi sanoa 22-vuotiaana, että on muuten lukiossa töissä valmentajana. No se tulee seuran kautta, mutta lukiolaisena valmentajana. Kuitenkin. On se semmoinen meritti, että kyllä sitä sillä muutaman henkseli kerran paukuttelee. Mm-hmm. No,
mitä jos tässä on nyt sellaisia tyyppejä, jotka kelailee, että melkoinen tarina noin nuorella jätkällä, niin miten tämä kaikki on ollut mahdollista? Oliko teillä niin hyvä valmennus täällä vai oliko se lahjakkuutta? Totta kai sitä sitäkin. On siinä molempia. Kyllä mä sanoin, että ja sitten siinä on lahjakkuutta ja märryttelua ja törkiä määrä. No, se on. Ei liioitella vielä. Se tapahtui sitten vasta vähän myöhemmällä jäljellä. Kyllä. Mutta se oli sitten hyvä valmennus. Mä olin itse hyvin tyytyväinen aikoinaan ensimmäisen maalivahtivalmentajan Suomessa. Kyllä. Jolla myöskin on leikattu sitä polvia perin ura meni sinne. Mutta hienoa, että tässä tilanteessa. Laitetaan tässä vaiheessa meidän ensimmäistä haastattelua, mikä on ammattiopisto Luovin kanssa tehty. Ja tässä on Oulun palvelualan opisto haastateltavana. Ja näin ollaan jälleen takaisin täällä Luovin studiolla. Ja todellakin me ollaan Luovilla ja mulla on seurassani hakeutumisvaiheen opinto-ohjaaja Jaana Heikkinen. Tervetuloa. Kiitoksia oikein paljon. Me ollaan tosiaan teidän upeassa studiotilassa. Haluatko sä kertoa vähän enemmän tästä Luovista ja mitä kaikkea täältä löytyy? Joo. Luovihan on ammatillinen erityisoppilaitos ja meillä on tosi monipuolinen koulutustarjonta ja on tosiaan hakeutumisvaiheen opinto-ohjaaja. Meiltä saa paljon tukea, ohjausta ja apua myös näissä hakeutumisvaiheen asioissa, kun miettii, että mikä se Luovinkin koulutustarjonnasta se oma opiskelupolku tai väylä olisi kohti työelämää. Et meillä on valmentavia koulutuksia, sitten on useita perustutkintoja, yli 20 eri vaihtoehtoa. Joskus niitä on hyvä vähän pohtia ja miettiä yhdessä. Niin ihan sitä varten on meillä Luovissa niin haku- ja neuvontavaiheen palvelut. Ja siellä opona työskentelee ja meille voi ottaa yhteyttä, niin etsitään yhdessä se hyvä vaihtoehto, mihin nyt hakeutua opiskelemaan. Todellakin Luovia näkee ja luovilaisia tulee vastaan monessa eri tapahtumassa, erilaisissa rooleissa. Osaatko nimetä, mitkä on teille semmoisia niin kuin suosituimpia esimerkiksi hakupaikkoja ja mitä hyviä vinkkejä voisit antaa meidän katselijoille? No erilaiset tämmöiset messut ja ohjaustapahtumathan on niitä, missä me ollaan mukana ja ollaan siinä yhteistyössä mukana toteuttamassa niin kuin tämä paikkahaltuun tapahtumaa, mitä on jo monta vuotta toteutettu yhdessä eri toimijoiden kanssa, niin ollaan mielellään näissä tapahtumissa matkassa. Ja sitten me itse järjestetään erilaisia avoimia ovia ja meille voi tulla tutustumaan, voi tulla semmoiselle koulutuskokeilujaksoille, tutustumispäiville, missä voi tulla kattoon, että millaista se meidän opiskeluarki on, ketä meillä opiskelee, minkälaista opetus- ja ohjaushenkilöstö, onko hyvä ruoka, minkälaiset on opetustilat ja välineet, niin sieltä sitten yhdessä voidaan miettiä, että mihin hakeutua sitten opiskelemaan. Onko se meillä vai onko se joku muu oppilaitos, johon hakeutuakin siinä elämänvaiheessa. Mutta että ollaan mielellään eri tapahtumissa matkassa. Ja nyt kun on tämä poikkeustilanne yhteiskunnassamme, niin järjestetään myös sitten erilaisia verkkotapahtumia, verkkokokoontumisia, jossa voi tutustua verkkoyhteyksiin, videoon ja kuviin sitten meidän toimintaan. No, mistä näitä erilaisten hakujen mahdollisuuksia, niin mistä niitä saa selville? Mistä voisi etsiä? Luoviinhan on juuri avattu uudet hienot nettisivut. Yes. Ja heti etusivulta löytyy tietoa meidän koulutuksista ja tutustumisvaihtoehdoista ja mahdollisuuksista. Ja niin kuin tuossa aiemmin mainitsin, nämä haku- ja neuvontapalvelut. Niin olipa sulla mielessä mikä kysymys tahansa liittyen luoviin hakemiseen. Täytyy löytää yhteystiedot, tietoa eri paikkakunnista. Me toimitaan yli 20 paikkakunnalla Suomessa. Niin ei niitä yhteystietoja ja nimiä tarvitse ulkoa muistaa, vaan meidän nettisivuilta helposti löytyy polut ja tiedot sitten sen asian äärelle, mitä tietoa on hakemassa. Ja haku- ja neuvontapalveluihin, jos ottaa yhteyttä, avaa Luovin nettisivut, niin meidän chat-palvelu avautuu heti siihen näkymään. Tuosta pitää sanoakin, se on mielenkiintoinen asia, kun itse on tullut tehty aika paljon Luovin kanssa erilaisia yhteistyöprojekteja, niin että miten avulias henkilökunta tässä on ja miten matalan kynnyksen tällaista niin kuin keskustelua pystyy käymään ja tavallaan nuorillakin, että jos vähän miettii tai jännittää, että minkälainen kohtaaminen siellä on luvassa, niin se, että kuinka lämpimästi ihminen otetaan vastaan juuri sellaisena kuin hän on. Kyllä. Se on meidän se kaikista tärkein, se hakijan tai asiakkaan tai se ohjaavan tahon, se huoltajan lähestyminen ja
se kysymys, mikä hänellä on mielen päällä silloin, johon hän tarvii tietoa tai vastauksen, niin se on se meidän työmme niin kuin tärkein asia sillä hetkellä. Ja meillä on erilaisia kanavia, joita kautta me voidaan sitten se yhteys ottaa, Teams-neuvottelut. Sehän on nuorille paljon luontevampaa olla video äärellä meidän kanssa juttelemassa, kuin ehkä meille, jotka ollaan tätä videoyhteys- ja videopuheluja alettu tässä vasta viime vuosina harjoittelemaan, mutta ihan hyvin me ollaan opittu se ja ihan hyviä keskusteluja on verkossa käyty. Siellä voi yhtä lailla jakaa materiaalia ja voidaan ottaa yhteys, että katsotaan yhdessä jotakin asioita ja tutkitaan ja selvitellään ja voidaan ottaa siihen muualtakin henkilöitä matkaa siihen meidän yhteiseen keskusteluun, että juuri siihen kysymykseen tai juuri sille henkilölle löytyy se vastaus, mitä hän tarvitsee. Kyllä. Anna vielä tähän loppuun meidän nuorisolle, meidän katsojille, semmoista, kuten kaikilta muiltakin on pyytänyt, niin tämmöiset tsemppaus- ja kannustussanat, että miksi juuri nyt kannattaisi hakea Luoville ja tulla juttelemaan? Miksi juuri nyt? Miksipä ei juuri nyt? Nythän on hyvä hetki. Nyt on kesälomat on jäänyt jo taakse ja aletaan suuntaamaan sinne tulevaan. Ja meillä on paljon hakuja auki eri koulutuksiin. Ja sitten miksi kannattaa nyt ottaa yhteyttä? Niin juuri sen takia, että myös tämmöiset koulutuskokeilu- ja tutustumisjaksot on pyörähtänyt käyntiin. Eli on mahdollista tulla käytännössä jotakin opiskelualaa, tutkintoa kokeilemaan ja löytämään itselle sen opiskelupolku. Niin nyt, jos koskaan kannattaa ottaa yhteyttä, niin aletaan järjestelemään, jotta sitten kun ne keväänkin hakuajat pyörähtää käyntiin. Kyllä. Niin on jo niitä eri vaihtoehtoja kartoitettu, niin meillä on tässä hyvin aikaa löytää se vaihtoehto ja polku, ja hakuja on auki. Meillä opiskelijavalintoja käsitellään joka kuukausi, ja uusia opiskelijoita valitaan, kun tämänhetkisillä opiskelijoilla tulee tutkinnot valmiiksi, ja omaa se polku vie sinne kohti työelämää tai jatko-opintoihin. Kun paikkoja niin sanotusti vapautuu, niin sitten me kyllä niitä opiskelijoita mielellään otetaan pitkin tätä toimintavuotta niin sinne ryhmiin. Kyllä, kiitos oikein paljon. Jaana Heikkinen, hakeutumisvaiheen opinto-ohjaaja ammattiopisto Luovilta. Ja siirretään takaisin sinne live-studioon. Yes. Jälleen ollaan lähetyksessä ja hieno Luovin haastattelu tuolla. Nyt puolestaan Jan Eloranta, kerro sun tarinaa. Joo, mä oon opiskelija Oulun ammattikorkeakoulussa ja miten mä päädyin sinne, niin mä olen niin kuin alun perin tuolta Etelä-Suomesta. Voisiko sanoa näin, että ei kullassakaan pysty mitata sitä, että kuinka päin. Ei todellakaan. Ja sitten sen takia vähän opiskelu pidenty ja sitten loppu käytännössä opintotuki ja sitten meni toimeentulotuolle vähäksi aikaa. Ja Kelasta sitten ilmoitettiin, että Jyströmillä voisi käydä Oulin kanssa juttelemaan. Ja että tässä on osoite
sähköpostiosoite ja puhelinnumero, että otapa sinne yhteyttä. Ja mä sitten päätin ottaa yhteyttä, Outi vastasi sieltä saman tien ja järjestettiin aika. Ja sitten tulin tänne näin, keskusteltiin, ihan rupateltiin niitä näitä, vähän kysyi vähän mistä mä oon kiinnostunut ja vähän tämmöistä näin. Se oli ihan hyvin rento fiilis siinä saman tien. Sitten sen jälkeen hän ilmoitti, että hei, että olisi ollut nuorten työpajolla, olisi paikka nimeltä paikka vapaana niin kuin someen liittyen. Ja kysyi, että kiinnostaako mä niin some ylipäätään. Se oli sillä, että no, kyllähän se kiinnostaa. Ja se on vähän semmoinen uusi asia, että en ole vielä niin kuin päässyt syventymään siihen. Mm. Että kiinnosti, mutta samalla vähän pelotti, että mitä se tulee olemaan. Mutta sitten mä tein sitten sinne hakemuksen sitten ihan suoraan ja sitten piti tämä videohaastattelu. Sitten sen jälkeen Annu sitten soitti mulle sieltä saman tien ja sitten keskusteltiin siinä vähän aikaa ja sitten tulin sinne haastattelemaan. Ja nyt mä sitten olen ollut sitten siellä siitä lähtien. Suoraan someen, somekapteeniksi. Heti otetaan tämmöisiä urheilutermeillä haltuun. Ja mä otin tämänkin tapahtuman mukaisesti paikan haltuun. Pääsinpä heittämään, mietin koko ajan, että mihin sen pääsee. Kauanko sä oot ottanut tuota? Mä oon ottanut vuoden. Tässä vaiheessa meidän seuraava haastattelu, mikä on tosiaan Luovin mediapuolen kanssa tehty projekteina, niin laitetaanpa seuraava haastattelu menemään. Ja nyt päästään jälleen haastattelemaan meidän koulutusaloja ja meillä on Oulun palvelualaopistosta opinto-ohjaaja Päivi Sarkkinen. Tervetuloa. Kiitoksia. Hei, kerro Päivi, mitä kaikkea palvelualan opistossa, mitä kaikkea sieltä löytyy? No, meiltä löytyy koulutuksia, perustutkintoja. Siellä voi opiskella kokiksi, tarjoilijaksi, toimitilahuoltajaksi, kodinhuoltajaksi. Näihin samoihin aloihin sitten ammattitutkinnot ja erikoisammattitutkinnot. Ja sitten tietenkin näitä lyhytkoulutuksia, hygieniapassia, muun muassa anniskelulainsäädäntöä ja sen tyyppistä. Monialaisesti voisi sanoa ja vielä pääsee syventymään pidemmälle. Kyllä. Eri aloilla. Joo, juuri näin. No, kuinka pitkiä nämä koulutukset on, ensin perus ja sitten syventyminen? Joo. Perustutkinto on 3 vuotta, mutta se voi olla toki lyhyempikin, jos on aikaisempia opintoja jo. Mutta pääsääntöisesti sanotaan, että 2-3 vuotta ammattitutkinnot, erikoisammattitutkinnot 1,5 vuodesta, noin. Kyllä. No, minkälaiset tyypit kannattaisi teille hakea? No, tietenkin me toivotaan meille motivoituneita, mukavia, hyviä, nuoria tyyppejä, myös aikuisia. Meillä on meidän ikäjakautuma on ihan 16 tuonne 60. Kyllä. Hyviä tyyppejä, jotka haluaa opiskella alaa. Kuvasit juuri meidän paikkahaltuun yleisönä. Okei, hyvä. Kiva. Eli tästäkin hyviä vinkkejä nuorille teille sinne. Tsekatkaa Oulun palvelualan opisto. Kiitos Päivi. Kiitos. Jes. Siinä nähtiin OPAOlta, eli Oulun palvelualan opistolta, video. Ja Tilde, sulla onkin yhteistä historiaa heidän kanssa. Joo, no 2010 keväällä olin kotitalousopetuksen, eli 1,5 vuotta olin opiskelemaan. Minkälainen sun koulu- ja työhistoria ja tarina on? No, yläasteen jälkeen menin Kiijoon ja sitten lukion jälkeen
Kokkolan. Kokkolassa on se pääkoulutus. En ole huomannut vielä yhdessä keskustasta joku ryhmä, mutta taitaa olla pääasiassa Kokkolassa. Kyllä, kyllä. No miten, minkälainen tuo sun matka itsellä on ollut? Jos mä nopeasti avaan omasta kokemuksesta, niin aikanaan kun lukiosta valmistui, niin mä olin niin kuin tämmöinen urheilijanuori silloin, ei väliä muusta, kunhan pääsi pelaamaan koripalloa, se riitti. Mutta sen jälkeen moneen eri paikkaan haki ja pääsi ja kävi kattelemassa ja vähän etsi itseään. Onko sulla ollut nyt koulujen kanssa semmoinen, että sä oot selkeästi tiennyt, mitä sä oot halunnut? Kyllä se nuorisotyöala tai kirkollinen ala erityisesti, kun on ollut joo, no minäkin olin opintotuen päätyttyä sitten, niin toimeentulotuella on ollut ja Kelalta tuli sitten ohjeistusta, että pitäisi töitä hakia. Kyllä. Ja sitten kun itse oli nuori, niin hyvin monenlaisia töitä tuli tehtyä kyllä. Tuli oltua varastosiivoajana ja varastoon tämmöisenä huoltomiehenä ja puutarhan myymälässä myyjänä. En tajunnut mitään koko hommasta. Olin silti. Mutta sen verran mitä osasin, niin multa pusseja osasin kautta. Sen verran viisas minä olin. Eli siihen ei tarvitse tuota älyä ihan älyttömästi, että osaa niitä pusseja kantaa. Niin, et tavallaan mun mielestä on aina hieno, että et näkee ja kokee monenlaista, sekä niin kuin, jos puhutaan työllisesti, mutta elämässä muutenkin. Ne on hyvin tärkeitä asioita. Miten sulla Juhana, niin onko tämä paikka, tämä Byströmin ohjaamo sulle tuttu? No en mä täällä kauhean monesti käynyt. No nyt on käynyt. Mä muistan, joskus olen vielä ennen Saksan muuttaessa, niin jossakin tapahtumassa täällä käynyt koulun puolesta. Kastelin uuden koulun suunnittelua silloin. Mm. Silloin kun oppilaat sai siihen äänen, niin muistaakseni silloin tälläkin. Joo. Sitten myöskin RPT:ssä työllistynyt viime vuonna, niin silloin kävin täällä. Niin RPT:n veteraaneja kaikki. Kyllä. Kovaa juttu. Ja sä olit viime vuonna meidän kanssa tässä Valveen salissa. Kyllä. Kertomassa myös paikkahaltuun tapahtumassa omaa tarinaasi. Se, mikä on mun mielestä ollut hieno kokea, mistä mä oon tosi kiitollinen teillekin, että te olette täällä, on se, että ne nuoret, jotka joko omasta tahdostaan tai puolipakotettuna tai sanotaanko vahvasti suostuteltuina tulivat käymään tuolla paikkahaltuun tapahtumassa. Ja siellä oli tosi paljon, voin kertoa sen verran tuonne kamerallekin, niin todella paljon kouluja, oli työpaikkoja edustamassa, siellä oli urheiluseuroja, siellä oli Kärpätkin, muistaakseni eilen väärin muista paikalla. Että siellä on monenlaista mahdollisuutta tarjotaan kyllä. Ja sen takia me yritetään tässä live-lähetyksen myötä myöskin esitellä noita koulutuspalveluja, työllisyyspalveluja ynnä muuta, jotta teillä on mahdollisuus siellä kotikatsomoissa tai siellä ruudun toisella puolella ottaa vinkki ja ottaa tarttua siihen mahdollisuuteen, mitä kaikkea nyt löytyy. Tässä meillä on kolme hyvää esimerkkiä siitä, että minkälainen
mitä elämä voi tuoda mukanaan, mitä koulut voi tuoda mukanaan, mitä kaikkia mahdollisuuksia se voi avata. Ja täytyy sanoa, että on kyllä niin kuin upea seurata ja kuulla teidän tarinaa. No, mikä on nyt tällä hetkellä, jos ajatellaan vaikka Jan sua, niin miten sä koet, että mitä kaikkea tämä nykyinen Arpeetin paikka pystyy antamaan sulle sitten, kun sä valmistut koulusta? Onko sillä sulle kuinka paljon jeppiä? Tosi paljon kokemusta. Ja sitten paljon jo yhteyshenkilöitä, koska tullaan tekemään aika monen ihmisen kanssa. Ja sitten hyviä muistoja. Kyllä. Se on rikastava kokemus. Kerta kaikkiaan. Ja vielä ajatellaan, että jos sulla on nuorten tiimikin siinä, heti tulee tällainen automaattisesti mieleen, että mihin he tulevat tulevaisuudessa sijoittumaan. Minkälainen verkosto sulla tulee olemaan siellä? Aika valtavaa. Ja entä Tilda, mitä sä ajattelet? Niin, kyllä tämä antaa hyvää kokemusta erilaisilta aloilta. Niitä silloin vuosi sittenkin, kun kattelin näitä Arpeetin työpaikkoja, niin siellä oli monenlaisia. Monenlaisia työmahdollisuuksia, että löytyy varmasti kyllä jokaiselle joku hyvä työpaikka, ja näistä voi olla sitten ihan opinnoissakin hyötyä, että jos on esimerkiksi työharjoitteluita opintoihin kuuluvia, niin voi saada sitten mahdollisesti niitäkin yhdisteltyä sitten, että, kyllä. Että hyvin löytyy kyllä mahdollisuuksia tätä kautta. Tietämättä kaikista työpaikoista, tai että mulla ei ole semmoista kaikkea kokemusta, mutta se, koska mä oon ollut itse todella monessa eri työpaikassa, niin vaikka ne olisi kuinka kenkkuja tahansa, niin mä oon ehkä nähnyt sen, että, tai koen sen tämmöisenä filosofisena ajatuksena, että ei ole huonoa työpaikkaa, koska ne jokainen antaa sulle jotain. Jos ei mitään muuta, niin ainakin ne antaa sulle sen, että hei, mäpä jaksoin tämän kesän tässä paikassa. En välttämättä tuu tänne toista kertaa, mutta mä ainakin todistin sen, että mulla on sen verran malttia, että mä kestin tässä paikassa. Tai koulupaikkoja. Nyt mä tiedän ainakin, että tää ei ole se mun paikka. Et niitä on selkeästi sellaisia. Tuossa kameran takana täytyy sanoa hienosti, on entisen Pikisaaren, nykyisen Kaukovainion osa on kamera crew. Ja me ollaan saman koulun tyyppejä. Silloin kun mä olin 25, niin mä olin, että mä en jaksa enää nyt yhteisöpedagogiikkaa opiskella, että nyt riittää. Ja oli mahtava säkä, että kävi näin, että satuinkin pääsemään sitten suoraan Pikisaaren opiskelemaan media-alaa. Ja sen jälkeen oikeastaan työllistynytkin sillä alalla. Sattui hyvät säkä. Ja plus, että oli sen verran jo kokemusta, että malttia oli jo pikkusen tulisieluiselle Tuukalle kehittynyt. Täytyy sanoa, että urheiluaikoina niin kyllä muutama ottelu oli, että tuomari joutui sanomaan, että hei, rauhoitu vähän, syö vaikka pähkinöitä. Ja näin sitten kävi. Tässä vaiheessa laitetaan seuraava haastattelu tulille ja siirrytään eteenpäin. Kiitos meidän vieraille. Kiitos. Heli Laitella, tervetuloa. Nyt puolestaan meillä on Osaolta opinto-ohjaaja Heli Laitella, tervetuloa. Mitä kaikkea Osaolta puolestaan löytyy? No, meiltähän löytyy vaikka ja mitä. Me ollaan yksi Suomen suurimmista ammatillisista kouluttajista, eli meillä löytyy yli 30 erilaista perustutkintoa ja sen päällä vielä ammattitutkintoja, erikoisammattitutkintoja, tutkinnon osaa koulutuksia. Eli valinnanvaraa kyllä löytyy. Kyllä. No, miten kun meillä on paikkahaltuun katsojissa, saattaa olla sellaisia, jotka etsii sitä omaa paikkaa tällä hetkellä, mietiskelee, mikä voisi olla se oma suunta. Minkälaista keskusteluapua esimerkiksi sinun kanssa voisi käydä tämän asian suhteen? Joo, eli meiltä löytyy bisnesasemalta Osaovi-hakijapalvelut, ja me ollaan siellä ihan sitä varten, että meidän kanssa saa tulla juttelemaan joko alavalinnasta tai siitä, että miten täytetään hakulomake. Meitä on siellä 5 opoa ihan meille hakijoita varten olemassa. Kyllä. No, pystyykö esimerkiksi, jos tästä nyt on kuitenkin lokakuuta vietetään, niin pystyisikö tästä suoraan lähteä hakemaan? Onko täällä sellaista mahdollisuutta? Joo, kyllähän meillä jatkuva haku on ympäri vuoden olemassa. Meidän nettisivuilta löytyy semmoinen koulutuskalenteri, jossa on sitten aina sillä hetkellä haussa olevat koulutukset. Ja vähän alasta riippuen, joko on koko ajan hakuaika päällä tai sitten voi olla semmoisia aloja myöskin, joilla on tietyt hakuajat.
sieltä koulutuskalenterista kannattaa käydä katsomassa, mitä siellä tällä hetkellä on tarjolla. Opothan on tunnetusti hyviä tsemppaamaan ja psyykkaamaan asioissa, niin ei muuta kuin kuule Stage on sun. Sanoppa meidän katsojille, että miksi kannattaa just osaolle hakea? No osaolla on paljon tarjontaa, meillä on mukava fiilis opiskella ja löytyy sitten myös tarpeen tulla tukea ja tsemppiä siihen opintoihin. Kiitos paljon. Kiitos. Näin kuten yksi meidän studiossa sanoi, että nyt se sitten se hauskuus loppui. Näin on todettava. Mutta jos tosissaan puhutaan, niin tervetuloa lähetykseen, jos olet tullut tässä hetki sitten. Minun nimeni on Tuukka Myllymäki ja tämä on Paikka haltuun. Juhlalähetys vuonna 2020. Mulla on seurassani kolme arvovaltaista vierasta. Ja tässä on vieressäni Jutta Pernu-Määttä. Hän on Pyströmin ohjaamon koordinaattori. Meinaa lähteä tipahtelemaan. Sitten on Virpi Huittinen, etsivä nuorisotyö. Kyllä. Ja Jaakko Vetämäjärvi, yksilövalmentaja. Ja no niin, se olikin tässä. Kiitos Eeva. Lähdetään heti alkuun. Oli mahtava kuulla meidän vieraita, eikö ollutkin? Aivan tosi huippu. Loistavia nuoria. Tosiaankin niin. Joo, ehkä mulle jäi tuossa, kun Jan sanoi tuossa haastattelussa, että on tärkeää, että uskaltaa pyytää apua, niin se jotenkin kolahti, että se on ehkä se, minkä takia Pystrom on olemassa ja minkä takia me yritetään madaltaa sitä kynnystä siihen, että sitä apua voisi pyytää ja luo erilaisia keinoja, millä mitä kanavia pitkin se onnistuu, niin se on ehkä se meidän semmoinen tärkeä. Ja se on sulla, sun hartiolla aika vahvasti keksiä ja kehitellä niitä erilaisia kanavia keinoja. Sä oot koordinaattori. Joo. Eli en mä tiedä, onko se mukaan hartioilla yksin. Mä jotenkin ajattelin, että nuorten kanssa me tehdään yhdessä, me tehdään myös Pyströmillä vahvasti kaikkien toimijoiden kanssa yhdessä niitä hommia. Että en koe sellaista taakkaa lepäävän omilla hartioilla, vaan kyllä se tasaisesti lepää meidän kaikkien. Että sitä varten Pystrom on olemassa, että on eri toimijoita samaan katon alla ja yhdessä tehdään ja vie niitä nuorten asioita eteenpäin sinne suuntaan, mihin kukin nuori niitä haluaa vietävän. Byströmin talo on tässä korttelin kulmassa. Kuinka paljon teillä on tekijöitä? No meillä on tällä hetkellä tekijöitä 42. Marraskuun alusta me saadaan vähän lisäresurssia psykososiaalisen tukeen. Sitten meitä on 44. Meidän työntekijät tulee 10 eri emo-organisaatiosta ja ollaan aidosti semmoinen monialainen matalan kynnyksen paikka. Kyllä. Tämä on melkoinen määrä. On se iso määrä. Kyllä se taitaa Suomen mittakaavassa palvelulaajuudeltaan Pystrom ohjaamana olla suuri, mutta ehkä nuo pääkaupunkiseudun isot ohjaamat, mutta henkilöstön määrästä mennyt ohi, mutta pitkään ollaan tätä täällä pyörittiä. Mitä täällä katon alla, mitä kaikkea täällä löytyy? No täältä löytyy Oulun kaupungin palveluita, löytyy terveyspalvelut, sosiaalipalvelut, työllisyyspalvelut, nuorisopalvelut ja altaista tietopalveluohjausta, etsivää nuorisotyötä, maahanmuuttajataustaisten nuorten ohjaamista. Ja sitten löytyy Kela ja TE-toimiston puolelta asiantuntijoita, psykologi, noihinko meidän oppilaitoksia tehdään yhteistyötä osaan, erityisesti osaan ovipalveluja opojen kanssa. Ja tuliko terveyspalvelu? Tuli, joo. Terveys ja sitten on semmoisia satunnaisiakkaan tietenkään on vaan kerran viikossa tai kahden viikon välein asumisneuvontaa, talousneuvontaa, päihdetyötä, niin että olisi helppo tulla, eikä olisi mitään Pyströmin leimaa ottaa, kun asioin meillä vaan. Kyllä. Sitten. Ei tarvitse miettiä sitä, uskaltaako vai eikö uskalla, vaan voi tulla silloin, kun itsestä siltä tuntuu, että nyt tarvii jotakin edes. Kyllä. Suunnattomasti on katon alla niin sanotusti tavaraa. On. Kyllä. Ja mainitsitkin TE-palvelut tässä. Ja otetaan tässä vaiheessa TE-palvelujen haastattelu itse asiassa. Ohjaamo, ole hyvä. Ja tervetuloa studioon. Mulla on seurassa Antti Haapalainen, asiantuntija TE-palveluilta. Nyt kun tätä Paikka haltuun -lähetystä nuoret ja nuoren mieliset katsovat, niin minkälainen viesti TE-palveluilla on nuorille? Ihan rohkeasti vaan TE-palveluiden asiakkaaksi, jos on tarvetta apuun työnhaussa,
koulutuspaikan hakemisessa tai ammatinvalinnassa. Meidän tehtävä on auttaa nuoria ja tietysti kaiken ikäisiä näissä asioissa. Täytyy sen verran sanoa, että muistan itsekin, kun olen käynyt pyytämässä apua nuoruudessani, että mihin suuntaan lähtisit asioita tekemään, niin monilla saattaa olla esimerkiksi sellainen pieni arkuus esimerkiksi lähteä kysymään apua. Niin kuinka te tämän stepin saatte tavallaan murennettua tämmöisen pienen pelon tai jännitteen? No, yksi konsti voisi olla se, että nuorethan voi asioida tuolla Byströmin ohjaamossa. Sieltä saa myös TE-palveluita ja se voi olla semmoinen niin kuin alhaisimman kynnyksen tapa asioida sitten myös TE-palveluiden kanssa. Ja sieltä ohjataan kyllä sitten eteenpäin. No mitä, jos TE-palveluiden nettisivulle menee, niin mitä sieltä löytää? Sieltähän löytää vaikka mitä. Tietysti avoimet työpaikat löytyy sieltä. Sieltä löytyy työvoimakoulutukset, mihin voi meidän kautta hakea. Ja siellä on todella paljon tietoa sitten meidän erilaisista palveluista. Ei voi ruveta edes tässä luettelemaan kaikkea. Hei, sulla on tämmöinen positiivinen mieliala päällä, niin jaappa sitten positiivisuutta meidän katsojille ja anna heille kannustusta ja tsemppiä tulla TE-palveluiden luo. No, rohkeasti liikkeelle ja rohkeasti hakemaan työtä, jos semmoinen tilanne on, rohkeasti miettimään erilaisia vaihtoehtoja. TE-palveluita ei tarvitse pelätä, vaan kyllä meidän tehtävä on auttaa. Kiitos paljon, Antti. Kiitos. Otetaan vielä tähän vaiheeseen toi mitä kaikkea paikkahaltuun tapahtumat, vähän sitä historiikkia ja mitä kaikkea sieltä on löytynyt. Vai muistuuko sitä enää mieleen? Kun iso... No just mietin tässä, että milloin me ollaan aloitettu, että monesko paikkahaltuun tämä nyt on. Tai ensimmäinen toki tämmöinen virtuaalipaikkahaltuun, mutta kyllä. Aika monesti sä oot ollut juontamassa muutaman kerran. Onko tämä kolmas ehkä? Niin, ainakin ehkä neljä tai viisi. Neljä tai viisi. Mutta se lähti siitä, että me syksyllä huomataan se, että kun kesälomat loppuu ja osa nuorista lähtee opiskelemaan ja toiset lähtee töihin ja sitten meidän Byströmille tuli niitä nuoria, joilla hoksasikin, että kaverit lähti jonnekin, mutta itsellä ei ollutkaan sitä paikkaa. Sitten toisaalta me saadaan yhteistyökumppaneilta paljon viestiä siitä, että heillä on jäänyt täyttämättä työpaikkoja, työkokeilupaikkoja, opiskelupaikkoja. Ja sitten me ajateltiin täällä, että no ehkä me ollaan siinä roolissa, me pitäisi saada kohtaamaan nämä paikkaa vailla olevat nuoret aikuiset ja sitten ne, jotka tarjoaa niitä mahdollisuuksia. Siitä se syntyi se ajatus ja hyvin tämä on toiminut. Ja tosi paljon, niin kuin jos miettii viime vuosia, mitä mä oon ollut mukana, niin todella paljon toimijoita on ollut siellä. Ja mä oon jopa saanut niitä Mikin kanssa haastateltua, ja kaikkia nyt ei tietenkään, mutta se, ei laiteta sitä heidän kontolleen. Mutta että ylipäätään se on ollut mahtavaa, että mikä innokkuus siellä on löytynyt niillä toimijoillakin. Ja nuoret on tullut sinne ja innostuneet niistä pienistä toiminnallista tekemistä, mitä tekin olette järjestänyt sinne aulaan, niin se on ollut kyllä mahtava huomata. On, ja se on iso kiitos niille yhteistyökumppaneille, että ne tekevät tätä meidän kanssa yhdessä, koska ei me, vaikka meitä on paljon Byströmillä toimijoita, niin ei me mitenkään pystytä tekemään niitä asioita yksin. Kyllä. Kyllähän me tarvitaan sitten laajasti ne oppilaitokset ja kolmannen sektorin toimijat ja työantajat ja kaikki mahdolliset tekemään tätä meidän kanssa yhdessä. Ja minusta ollaan onnistuttu jotenkin siinä, että heillä on aidosti ollut niitä paikkoja sitten tarjolla. Ja se on jotenkin varmaan mahdollistanut, että se on tosi hyvä fiilis minusta siellä tapahtumassa. Kyllä. Niin. Ei ole haluttu tehdä semmoista tapahtumaa, että me jaetaan näitä flyereitä nuorille. Seuraavasta roskapöntöstä löydetään, että ehkä enemmän sitä semmoista konkretiaa. Ja... Kyllä jos miettii, että tavallaan mainonnalla ja sillä, mitä tarjotaan, sillä on katetta. Niin kyllä se niin kuin on osoittanut sen, että tavallaan siihen tapahtumaan on myös ollut sitten kysyntää seuraavanakin vuonna. Ja voin sanoa kyllä, että se ensimmäinenkin vuosi, mitä olin mukana, niin oli yhtä hymyä loppupäivänä. Että oli niin sellaisena fiiliksissä, että mulla on mahdollisuus, minä, joka aikanaan etsin paikkaani, jolla ei tämmöistä tapahtumaa vielä ollut, niin etsin paikkaani ja onneksi löysin sen ja nyt pystyn olla edes jollain lailla edesauttamassa sitä, että joku innostus mahdollisesti jostain. Totta kai sinne chattiin saa laittaa, et ollut sitten se, joka... Mutta ajatus on siinä ainakin, se valheellinenkin ajatus, jos ei mitään muuta, niin on siinä, että pystyy olla edesauttamassa mahdollistamassa tätä kaikkea. No, siirrytään eteenpäin. Virpi Huittinen, etsivä nuorisotyö. Joo. Kerro.
että mitä on etsivä nuorisotyö. Anna mennä. Stage on vapaa. Joo. Eli tuota, etsivä nuorisotyö, meidän asiakkaita on sanotaan noin 15-29-vuotiaat nuoret aikuiset, jotka eivät tällä hetkellä ole töissä tai koulussa tai jossain muualla. Ja heillä on monesti sellainen toive, että jotakin muutosta olisi hyvä saada elämään. Niin me ollaan niitä kohtaajia, me tehdään, puhutaan kohtaamistyöstä. Ja tietenkin semmoista auttamistyötä, eli autetaan ja mietitään yhdessä vaihtoehtoja. Mutta aina jotenkin sen nuoren tahtiin ja jotenkin siinä nuorten omassa rytmissä, että pyritään sopeuttamaan sitä meidän rytmiä. Joku haluaa edetä rauhassa ja joku verkkaisemmin, niin se, siihen me sitten mukaudutaan, siihen, niihin nuorten toiveisiin. Kyllä. Mm. Se on varmasti aikamoinen työsarka. Ei varmaan, niin kun, jos päivällä tulee töihin, niin voi olla varma, että siinä ei ainakaan tarvitse eikö syljeskellä lattiaa? Joo. Ja sitten just tuossa ajattelin, että vähän samoja elementtejä kuin tämän tyyppisessä lähetyksessä, että tavallaan on joku käsikirjoitus, mutta sitten aina tulee sellainen tilannekohtainen määrittely, että miten me tämä ratkotaan ja näin. Että se tekee kyllä työstä tosi mielekästä. Ja sitten, että meillä ei tarvitse olla niitä raameja nuorten kanssa. Voidaan tavata 5 kertaa ja sitten on käynnit käytetty, vaan me voidaan tavata vaikka 2 vuoden ajan. Just. Tai sitten vaikka 1,5 tuntia. Kuinka paljon sun työssä on sellaista niin kuin motivoinnin vahvistamista tai itsetunnon vahvistamista? Onko se siinä sun työalalla? On joo. Ja sitten puhutaan tunnetyöskentelystä ja vahvuustyöskentelystä ja semmoisista. Ja sitten kun tunnistaa niitä omia arvoja ja omia vahvuuksia, niin sittenhän se motivaatio lähtee niin kuin löytymään. Ja mä jotenkin itse koen, että on hirveän tärkeää, että voi auttaa sitten nuoria ja nuoria aikuisia löytää se sisäisen motivaatio, että se ei ole vain joku ulkoinen motivaatio, mikä saa liikkeelle, vaan sitten se sisäinen motivaatio, kun löytyy, niin sitten on niin kuin helpompi sitoutua niihin tavoitteisiin. Se on varmaan aikamoinen tehtävä ja aikamoinen, voisi sanoa, kaivaminen joissain tilanteissa, että löytyy se, että mitä minä oikeasti haluan tehdä, koska ulkopuolelta tulee niin paljon sitä. Kyllä, ja tuota, se on just näin, ja jotenkin somekin varmaan vähän haastaa siihen, että minkälainen pitäisi olla. Ja aivan. Oli aivan mahtavaa kuulla tuo somekapteeni, niin kuin tuommoinenkin nimike, että siinä varmaan voi tehdä semmoistakin vaikuttamistyötä, että tuota, löytää sieltä maailmasta sen oman äänensä, ja ei tarvi olla niin kuin muut välttämättä. Ja mä haluan ehdottomasti tarttua vielä tähän somekapteenin sanomiseen ja just siihen, että kun säilyttää sen tavallaan, pyrkii niin säilyttämään ja löytämään sen oma ääneen ja säilyttämään sen. Ja mä oon käynyt itse esimerkiksi ammattiopisto Luovilla kertomassa omasta urastani, että kun siinä 27-28 suurin piirtein valmistuin tälle alalle, media-alalle, ja sitä kautta pääsin töihin ja pikkuhiljaa hommiin mukaan ja vastaavaa. Ja mä oon aina pyrkinyt sanomaan sen, että jos laitetaan 100 ihmistä rinnakkain, jolla on sama koulutus ja samat statsit kuin mulla, niin voi olla varma, että mä en oo se top ykkönen, että mä en oo se parhain koskaan niistä. Mutta mä oon yksi niistä mukavimmista, jonka kanssa on helppo tehdä töitä. Ja sillä pääsee jo pitkälle. Ja sitä kautta on huomannut sen, että mä oon myöskin, että vaikka mä en välttämättä niin sanotusti paras, mutta mä oon sopivin tai soveliain siihen hommaan. Eli aina löytyy sellaisia keinoja ja kanavia, just kun tuossa kyllä aikaisemmin, että tulee sitä verkostoa ja kaikkea vastaavaa. Mä oon kanssa pystynyt elämässäni, mä oon käynyt monenlaisia työpaikkoja läpi. Verkostoa on lähtenyt kasvamaan ja kehittymään. Ja pystyy sitten yhtäkkiä huomaakin, että hei, että mulla on tällaista ammattiosaamista, mitä joku toinen tarvii. Ja sitä kautta on löytynyt tosi mielenkiintoisia juttuja. Ja se on just varmaan niin kuin, toivon, että pääsen vielä toisenkin kerran kertomaan siitä just, että heitä, ole oma itsesi, ole positiivinen oma itsesi, niin asioita tapahtuu. Joo, ja meilläkin etsivässä nuorisotyössä ja varmasti työpajoilla ja ylipäätänsä Byströmin ohjaamossa, niin on jotenkin se pointti, että nuori voisi elää oman näköistä elämää. Että jotenkin sieltä löytyisi ne omat arvot. Kyllä. Voisi tehdä semmoisia valintoja, koska ne on sitten kestäviä. Hienosti sanottu. Laitetaanpa työpörssi haastatteluun nyt seuraavaksi eteen. Ja tervetuloa takaisin tänne haastattelustudioon. Mulla on seurassa tällä hetkellä Tiina Jurva Byströmin ohjaamolta, ja sä oot titteliltäs. No ohjaaja olen titteliltä, mutta työpörssiä sitten hoidan päätyökseni. Tämä on mielenkiintoinen. Kerro heti meille, että mitä tuo työpörssi pitää sisällään? No työpörssi pitää sisällään työkokeilupaikkoja. Niitä on niin Oulun kaupungin paikkoja kuin sitten eri yritysten ja järjestöjen paikkoja, mitä me laitetaan avoimiksi tänne Oulun kaupungin nettisivuille. Kyllä.
miten, mikä on teillä semmoinen kriteeri, hakumusto tässä, että minkälaiset nuoret tai nuoret aikuiset voivat hakea noita paikkoja? Työttömät nuoret. Nuori, jolla on vaan ehkä se suunta hukassa, että miettii, että no mikä on mun juttu, mikä on se, mitä minä haluan isona tehdä. Niin työkokeilu on aivan todella oiva keino käydä kokeilemassa sitä omaa alaa. Onko tämä sitä, mitä minä ajattelen sen olevan? No minkälainen se kohtaaminen teidän kanssa sitten on? Miten te lähdette perkaamaan tuota tilannetta? No yleensä sitten, jos nuori tulee ihan käynnille, niin jutellaan vähän enemmänkin. Mietitään sitä, että mitä on tehnyt jo tähän asti ja mitä on ne tulevaisuuden unelmat ja haaveet. Ja lähdetään sitä sitten vähän miettimään, että okei, että mikä se voisi olla se juttu, mitä sä lähdet kokeilemaan. Kyllä. On se sitten koulumaailma, kaupan maailma, ihan mikä vaan. No mitä sä haluaisit sanoa meidän katsojille, miksi juuri nyt Työpörssiin kannattaisi ottaa yhteyttä? No, jos sä et vielä tiedä, että mitä sä haluat tulevaisuudessa tehdä, sulla on vaikka välivuosi edessä, ja oot kotona, etkä mietit, että mitä mä teen, niin ota yhteyttä, niin me mietitään yhdessä. Kyllä. Kiitos oikein paljon. Oli hyvä. No niin, tervetuloa jälleen takaisin studioon. Ja mun nimi on Tuukka Myllymäki, ja seuraavana vuorossa ei suinkaan vähäisimpänä eikä viimeisimpänä Jaakko Vetämäjärvi. Nyt on kova jätkä. Ja hän on nimittäin personal coach, eli vai oliko se näin? Kyllä se näin on. Kyllä, eli yksilövalmentaja. Kyllä. Kauanko sä oot ollut Byströmin ohjaamolla? Mä oon tuossa työpajatoiminnassa ollut. Mulla alkuvaiheessa oli toimisto täällä myöskin. Joo. Mutta sitten tuo työpajatoiminta tilojen puolesta kehittyy, niin mä oon ollut tässä toimessa nyt 11 vuotta. Alkaa pikkuhiljaa valkeutumaan, että mistä on kysymys. Joo, kyllä. Kyllä. Mitä yksilövalmentaja tekee? Työskentelee pajalla olevien nuorten kanssa, etsitään elämää, joko opintopolkuja tai työllistymispolkuja. Ja jos niiden edessä on jotain hidasteita, jota pitää kiertää tai esteitä, niin etsitään sitten niille ratkaisua, että miten päästään siihen tavoitteeseen. Ja tavoitteet työpajoilla nuori määrittelee yhdessä meidän kanssa, että me ei keksitä niitä tavoitteita, niin kuin ei etsiväkään keksi, että mikähän susta tulisi isona, vaan me kysytään sitä, että mikähän susta tulee isona. Kyllä. Voi sanoa, että sä oot myöskin hyvin kädet sannassa, eli oot oikein siellä rajapinnassa tekemässä tätä duunia. Joo, ruohonjuuritasolla. Kyllä. No, minkälaista se työ on? Mitä se parhaimmillaan antaa? No ensinnäkin meidän asiakasryhmähän on 17-29-vuotiaat oululaiset työttömät nuoret. Kaikilla on se oma elämä siellä taustalla. Toiset tulee ehkä suoraan peruskoulupohjalta, kun täyttävät 17. Silloin vasta pystyy ilmoittautumaan työttömäksi työnhakijaksi. Ja toisella saattaa sitten olla jo ammatillinen perustutkinto, perhettä. Jos miettii, että 17-vuotiaan elämäntilanne on monesti aika erilainen kuin 29-vuotiaan. Mm. Mutta päivittäin nuorten kanssa siellä keskustellaan heidän tulevaisuudestaan. Ja mikään inhimillinen ei ole meille vierasta. Tulee kaikennäköisiä tilanteita eteen ja eletään sillä lailla hetkessä, että sitten kun tulee joku askarruttava asia, niin pyritään ratkaisemaan se. Ja ei olla ehkä sillä lailla, että se pitää ratkaista just sillä sekunnilla siinä hetkessä, vaan ehkä semmoista sietämistä myöskin, että kyllä ne asiat järjestyy ja mikään asia ei mene ehkä sormia napsauttamalla, vaan sen joskus aika hoitaa sen ongelma. Kyllä. Vähän niin kuin meidän nuoret, jotka oli tässä vieraana, niin juurikin se sellainen ajan kestäminen ja toisaalta taas sitten just, että pystyy hyväksymään sen, että kaikki ei tapahdu tästä vain, vaan että se tosissaan tarvii aikaa. Kyllä. Joo, ja nuorten pajajaksothan kestää muutamasta kuukaudesta jopa 2 vuoteen, riippuen mikä se lähtötilanne on ja mitkä ne tavoitteet on. Ja meillä tehdään tosi paljon yhteistyötä verkostojen kanssa. Byström on iso yhteistyökumppani Etsiviltä ja muilta Byströmin ja Ohjaamon toimijoilta tulee. He ovat tavallaan niin kuin lähettäviä tahoja meidän nuorison osalta, koska tämä toiminta tavoittaa niin paljon oululaista nuorisoa, että he sitten tietävät, kuka voisi hyötyä meidän toiminnasta ja palvelusta, niin sieltä tulee sitä meille ohjausta aika paljon. Ja me tiedetään silloin usein jo nuoren meille tulotilanteesta aika paljon asioita nuoresta, että meidän ei tarvitse tehdä päällekkäistä työtä välttämättä, vaan päästään niin kuin monesti valmiiseen pöytään ja hoidetaan se, mikä sarka meillä on. Eli päivittäinen työskentely ja toiminta siellä. Vähän treenaillaan työelämän perussääntöjä. Jos työpäivä on tarkoitus alkaa kello 8, niin
joidenkin kanssa pähkätä, että monelta kohdasta pitäisi olla paikalla silloin. Tämmöstä, koska siitä hyödystä, sitä on se hyöty myöskin, että opiskelessa on myöskin samat aikataulut sitten noudatettavana, että siellä saa sitä harjoitusta ja vuorokausirytmit on monella niin sanotusti perseillään meille tullessa, niin, niin pistetään niitä, joo, pistetään niitä sitten pajajakson aikana, kyllä, pistetään kuosiin niitä, kyllä, sitten ja tuota, meidän tälle Suomen aikavyöhykkeelle Greenwich plus 2 tuntia. Kyllä. Tuomitsini, vitsini vaan siinä, että YouTubessa nyt ei voi mainostaa tätä videota enää. ehkä se ei ollut tarkoitus. Minkälaista pajatoimintaa teillä löytyy? Oulun Intiössä on pajakeskus, jossa on kymmenkunta eri alan pajaa. Nyt pitäisi pystyä Instassa ja YouTubesta löytyä myöskin linkkejä, mistä pääsee katsomaan. Sieltä selviää myöskin, miten meille hakeudutaan ja miten meillä on mahdollista päästä, onko jotakin tiettyjä kriteereitä meille. Sitten Haukiputalla on niin sanottuja satelliittipajoja. Siellä on kolme pajaa lisää sitten. Aika paljon pohjois-oululaiset ohjautuvat sinne, mutta totta kai ne alat kiinnostavat aina, että meiltä löytyy ihan taidepuolen pajasta autopajaan aika lailla monta. Siellä pääsee testaamaan aika hyvin semmoista reaaliammatinvalinnan ohjausta. Kyllä. Jossa käy sitten monesti ilmi, että se ei todellakaan ole se ala, mihin se nuori haluaa, tai sitten hän saa siitä kipinä ja lähtee sitten opiskelemaan. Tätä kuultaessa niin mä huomaan sen, että mun olisi ehdottomasti pitänyt olla tällaisessa kanssa mukana, että näkisi ja kuulisi että, ja niin kuin pystyisi kokemaan sen, että mitä kaikkea se tietty ala pitää sisällään. Kyllä. Ja sitten jos tullaan, että aika monella meille tulevalla nuorilla ei sitä aikaisempaa työkokemusta ole. Se voi olla ensimmäinen kokemus heillä työelämästä. Monella ei ole edes kesätyöpaikasta kokemusta. Niin ne siellä sitten lähtee, mikä antaa meille sen tietynlaisen vastuun sitten, että mitenkä työnantaja kohtelee työntekijää. Niin me ollaan, voidaan olla siinä ja pyritään olemaan hyvänä esimerkkinä enemmän kuin huonona esimerkkinä. Kyllä. Hei, tässä vaiheessa laitetaan vielä viimeinen meidän haastatteluista Veero Verstas liikenteeseen. Sielläkin on hyvä vinkki, mitä voi tehdä, mitä pääsee kuuntelemaan omaa taiteellista ääntään. Ja tervetuloa jälleen takaisin tänne Luomistudioille. Mulla on seurassani kaksi mielenkiintoista henkilöä Veeran Verstaalta. Taru Hallikainen, projektivastaava ja tietokirjailija, ja Silja Kejonen, projektityöntekijä, kuvataiteilija, kirjailija, runoilija. Titteleitä löytyy molemmilta hienosti. Miten, jos lähdetään tämmöisellä helpolla kysymyksellä, että mitä te olette viime viikolla tehnyt tai tällä viikolla tehnyt Veeran Verstaalla? No mä voisin kertoa, kun mä oon tällä viikolla nyt opettanut voimauttavaa valokuvaa. Ja tänään me ollaan esimerkiksi käyty läpi meidän nuorten tämmöisiä albumikuvia ja kokemuksia siitä, miten he ovat nähneet itsensä ja miten haluavat tulla nähdyksi. Mahtavan syvällistä. Kyllä. Mitäs sä oot tehnyt? Mä oon tehnyt vähän erilaisia. Mä oon enemmän tehnyt tällaista hallinnon puolta siellä, vaikuttavuuteen ja arviointiin asioihin tutustunut. Veeranverstaallahan on paljon vaikuttavuutta ja kaikkea hyvää, mitä Veeranverstas tuottaa. Kyllä. Tämmöinen lämmittelykysymyksenä heitettynä, mutta sehän on totta, että kuten tuossa ennen haastattelua kuultiin, että siellä oli kommenttia, että meidänkin suussa on henkilö, joka on ollut Veeranverstaalla, löytänyt sieltä omaa ääntään. Ja sen jälkeen ne taideteokset ovat edelleen talon seinällä koristelemassa sitä tilaa. Sehän on aika mahtavaa, jos se itsessään kertoo siitä, että tällä on merkitystä. Minkälaisia toimintamalleja, minkälaista tekemistä teillä löytyy Veeranverstaalla ryhmille? Meillä pyörii työkokeiluryhmä. Siellä, jonne on parhaillaan haku. Veeranverstaalle voi hakeutua 2 kertaa vuodessa. Ja sinne ei voi tulla sillä, että nyt mä haluaisin tulla ja nyt mä haluaisin lähteä, vaan se kestää 1,5 vuotta. Sitten Kyllä. kun hakee ja jos ja kun tulee valituksi, niin sitten se on 1,5 vuoden työkokeiluryhmä. Ja tällä hetkellä on 9 nuorta työkokeilussa. Ja siellä sitten on ollut tämän ryhmän kanssa on tehty, Silja muistaa paremmin. Minä muistan, minä en unohda. No meillä on nyt tämän ryhmän kanssa ollut muun muassa Henna vetänyt vannetanssia. Ja Henna on sirkustaiteilija, vaikuttaa Tampereella, entinen Veeranverstaslainen.
Sitten runoilija Aura Nurmi opetti spoken wordia ja runoutta ylipäätään, lavarunoutta erityisesti. Sitten meillä on ollut puupiirrosta, maataidetta, voimauttavaa valokuvaa, sitten on podcasteja tehty, tulossa on cine-lehteä, burleskia, erilaisia vierailuja eri taidelaitoksiin ja sitten taidekouluihin ja sitten apuraha-workshop, muun muassa tällaisia. Ja sitten meillä on tämä hanke, missä me työskennellään, vapaata tilaa, ESR-hanke, ja sen puitteissa meillä on sitten taiteen vapaa tila tuossa Torinrannassa, aitta numero 8. Ja siellä meillä on ollut kutsunäyttelyitä ja on nuorten kanssa yhdessä laitettu sitä aittaa näyttelykuntoon. Ja sinne on tulossa myös sitten semmoinen pimeän puutarha, mikä on näiden tällä hetkellä olevien nuorten töitä siellä esitellä. Kuulostaa aika hienolta. Vaikuttavuudesta vielä haluan selkeästi nyt nostaa tämän, että sanoit, että vannetanssia tulee opettamaan entinen Veera Verstaslainen. Kyllä. Tämähän kertoo itsessään sen jo, että ne urat löytyvät sieltä sitten. Kyllä, siis se on yksi tosi tärkeä puoli tässä hankkeessa ja Veeran Verstaassa ylipäätään, että jaetaan sitä hyvää, mikä syntyy. Elikkä me toivotaan, että nuoret, jotka meiltä lähtee opiskelemaan mitä tahansa, mutta ylipäätään jos taidetta, niin he pääsee meille opettamaan, eli saa sitä opetuskokemusta ja työllistetään taiteen ammattilaisia. Eli meillä on kaikki opettajat on ammattitaiteilijoita ja myös heillä on pedagogiset opinnot, eli nähdään myös se tavallaan merkittävänä. Kyllä. Suuressa taidepainotuksessaan, niin jos pitäisi pitää hissipuhe nopeasti, mitä Veeran Verstas on, mitä se edustaa? Minkälainen se olisi? Veeran Verstas on taiteen ja itsetuntemuksen työpaja, jossa pääsee ammattitaiteilijoiden ohjaamana kokeilemaan erilaisia taidemuotoja ja lajeja ja tutustumaan luovan alan yrittäjyyteen ja yrittäjiin. Tämä kuulostaa todella hienolta ja tämä kuulostaa siltä, että mä olisin hakemassa, jos mulla olisi mahdollisuus. Mutta mulla ei taida ihan siihen ikä riittää. Minkä ikäiset ja minkä tyyppiset ihmiset ovat hakukelpoisia, jos näin voi sanoa, tai kenen kannattaisi hakea? Kaikki 18-29-vuotiaat, ketkä on TE-toimiston asiakkaana, niin voi hakeutua työkokeiluun. Ja tärkeää on se, että semmoinen niinku uteliaisuus ja innostus taidetta kohtaan. Et me ei olla sillä tavalla taidekoulu, että pitäisi olla mitään aiempia opintoja. Että se, että uskaltaa ja haluaa kokeilla erilaisia, on valmis tavallaan katsomaan, että mitä hän tapahtuu, jos mä kokeilisin vähän vannetanssia. Ja sitten jos tuntuu, että ahaa, tämä olikin tällaista, niin siitä voi saada kaiken näköistä, mutta meillä ei ole se ajatus, että susta pitää nyt tulla sitten taiteilija, vaan se, että ihminen niin kuin tutustuisi itseensä ja saisi voimia ja jaksaisi eteenpäin ja löytäisi sitten sen oman polun. Niin se on myös tosi tärkeä asia. Merkittävyyttä tässä ajassa saa voimaa, jaksaa ja varsinkin, että uskaltaa kuunnella itseään, että mitä sieltä löytyy. No, minkälainen se kokonaisuus on, kun nyt voi hakea ryhmiin, niin minkälainen se startti on sitten, kun se starttaa? Milloin se muuten starttaa se seuraavan kerran? Ja mitä siellä puolen vuoden aikana, kun kurssi kestää, niin mitä siellä tapahtuu? 13.1.2021 alkaa seuraava ryhmä. Ja se on vielä vähän työn alla, että mitä kaikkea siinä tulee olemaan. Ja sitä ei ihan täyteen laitetakaan, koska sitten aina se kukin ryhmä myös saa vaikuttaa siihen, että mitä heillä on ja sen ryhmän näköistä myös, mutta tällä hetkellä siellä on. No, me aloitetaan yleensä aina, että nuoret sitoo oman kirjan ja joka aamu me yleensä aloitetaan aamusivuilla. Eli me kirjoitetaan 10 minuutin ajan semmoista mielenvirtatekniikkaa, jolla nuoret tavallaan niin kuin siinä prosessoi ja reflektoi sitä koko verstasprosessia ja kirjoittavat mitä itse haluavat. Eli nuoret yleensä aluksi me aloitetaan sillä, että opiskellaan kirjan sitomista. Sitten sen jälkeen meillä on nyt tässä tulossa just lavarunoutta ja tätä spoken wordia. Sitten on tulossa kuvittamista ja kirjan tekemistä ylipäätään niin kuin kuvittajan graafikon näkökulmasta. Sitten on ajatus myös, että on tämä vannetanssi ja sitä vähän laajennetaan ylipäätään semmoiseen niin kuin luovaan liikkeeseen ja oman kehon rajojen tutkimiseen. Tällaista nyt näin. Ja se, mikä meillä on nyt vielä, voin sanoa, että kun meillä on tämä aitta siellä Torinrannassa, niin on myös ajatus, että nuoret oppii siinä järjestämään erilaisia taidetapahtumia ja muita. Että
jotka lähtee heistä itsestään, että se on aina myös se ajatus, että me ei ruveta tavallaan sillä lailla niiden suhteen niin kuin päättämään liikaa asioita. Kyllä. Tämä kuulostaa erittäin mielenkiintoiselta. Ja miten teille voi hakea? Voi laittaa sähköpostia osoitteeseen taru.hallikainen@veeranverstas.fi. Ja nettisivuthan on www.veeranverstas.fi. Mutta ne ei ole uudet. Uudet on tulossa. Kyllä, kyllä. Ja meille voi aina tulla käymään. Me ollaan Limingan tullin siellä liiketullin toisessa kerroksessa. Niin sillä tavalla, että meillä on vanhat verstaslaiset, vanhat veerat tulee monesti sinne käymään ja istumaan kahville ja juttelemaan, että se yhteisö sillä lailla säilyy. Sinne on aina tervetullut, vaikka ei olisikaan vanha veera. Kyllä. Voi olla näin. Yhteisöllisyys kunniaan. Kyllä. Kiitos oikein paljon Silja, kiitos oikein paljon Taru. Kiitos. Kiitos. Ja takaisin studioon. No niin, nyt ollaan saatu kuulla meidän ammattiopiston Luovin kanssa yhdessä toteutetut haastattelut tuolla Luovin studiolla. Kiitos siitä työryhmälle kovasti. Ja tällä puolella aletaan pikkuhiljaa lähestyä tuota tunnin rajapyykkiä ainakin näin ulkolaskennallisesti, jos ajatellaan. Mutta tosiaan, kun vähän aloitettiin pikkusen jälkikäteen, niin hyvähän tässä on nyt fiilistellä ja täysillä loppuun saakka. Mä annan meidän Byströmin ohjaamon henkilökunnalle suuvuoroa. Saavat vielä antaa teille ajatuksia, vinkkejä ja tsemppiä ennen kaikkea, minkä takia kannattaa lähteä kyselemään sitä apua ja ottaa sitä apua vastaan. Ei missään nimessä kannata jäädä sinne sohvalle fiilistelemään ja makostelemaan. Totta kai ne videopelitkin on hyviä, mutta rajansa kaikilla, niin ainakin meillä kotona sanotaan. Aloitetaanko Jutta sinusta? No aloitetaanpa minusta. Ole hyvä. Tuossa mietin, että mikä se nyt se slogani olisi, minkä tähän loppuun laittaisi, mutta ehkä palaan siihen mun alkuajatukseen siitä, että kun jää miettimään sitä, että mihin se oma polku jatkuu sitten sieltä peruskoulun jälkeen, niin jos ei se jatku mihinkään muualle, niin tulkaa tänne Byströmille. Tämä on oikeasti matalalla kynnyksellä ne palvelut samaan katoon alla, että etsitään yhdessä sitä opiskelupaikkaa ja työpaikkaa ja laitetaan ne arjen peruspalikat kuntoon, niin että ne jatkopolut mahdollistuu. Se on ehkä se, minkä mä haluaisin, että siellä kameran toisella puolella muistatteko Byströmiä mietitte. Ehkä se oli siinä. Kyllä. Irpi, ole hyvä. Joo, etsivässä nuorisotyössä meillä pitkään on ollut semmoinen ajatus, että aina on mahdollisuuksia. Eli se on mun viesti teille, mahdollisuuksia on. Ja lisäksi se vielä, että kaikki tarinat ja polut on yhtä arvokkaita. Se oli hienosti kanssa sanottu. Ja totta kai, Jaakko, ole hyvä. Työpajoille tervetuloa tutustumaan. Kannattaa tutustua työpajojen Instaan, Oulun kaupungin nuorten työpajat ja YouTube-kanavaan. Siellä löytyy muun muassa meidän viestintä- ja taide- ja mediapajan tekemiä kauhuelokuvia, jotka on siis fiktiota. Työpajatoiminta muuten ei ole niin kauhua, ellei sitä erikseen halua. Mutta meihin saa yhteyden kyllä hyvin, internetistä löytyy, niin tulepas niin laitetaan niitä toteutumaan niitä sun tavoitteita erittäin matalalla kynnyksellä, niin kuin ohjaamoon myöskin. Tere tulemasti. Kiitos oikein paljon teille, kun olette olleet mun vieraana täällä seurassa. Ja kiitos myös nuorille, jotka ovat olleet täällä lähetyksessä kertomassa omaa tarinaa. Tämä on ollut mahtava kerta tälläkin kertaa. Ja hei, muista, mä oon seurannut tuota chattia koko ajan. Sinne on tullut Byströmin ohjaamolta aivan älytön määrä linkkejä. Käyhän tsekkaamassa, klikkaa ne kaikki auki. Kato ihan läpäälläkin vaikka, että mitä sieltä löytyy. Siellä on nimittäin aika tärkeitä juttuja. Ja mä uskon, että tämä paikkahaltuun on sen verran tärkeä ja merkittävä, ainakin mulle on ollut, koska mä oon kokenut tässä niin paljon oivaltamisen kokemuksia ja kuullut niin hienoja tarinoita, mutta myöskin tekijöille itsessään, että varmasti nähdään jatkossa myöskin. Ellei kenelläkään ole mitään vielä sanottavaa. Mitä parhaita päivänjatkoa sinne, hei! Ollaanpa kuulolla, muistakaa, Byströmin ohjaama ja paikkahaltuun. 2020 kiittää.